Olemisen ilo on riippumaton ilo. Se on tässä, juuri tässä, sisäinen ilo. Siihen eivät vaikuta ulkoiset tekijät. Se on meidän synnyinlahjamme, olemisen ilo. Meillä on lupa nauttia olemisen ilosta joka hetki. Moni on pudonnut pois olemisen ilosta raskaaseen ankeaan värähtelytilaan. Ja miten se tapahtuu? Se tapahtuu ihan oman mielen toimesta. Kaikki tilat ovat itse luotuja tiloja. Monella on haaste nousta olemisen iloon ja toinen haaste pysyä olemisen ilossa. Elämämme tarjoaa haasteita voitettavaksi ja jokainen haaste on oppimistilanne. Kun sen on oppinut, sen voi jättää taakseen ja nousta olemisen iloon. Se on kuin upoksista nousisi, kuin ottaisi pois painolastit jaloistaan ja nousisi niin kuin korkki pintaan ja nauttisi uudenlaisesta keveydestä. Vain irtipäästön kautta on mahdollisuus kokea iloa, olemisen iloa. Se on henkisen tien tärkeä askelma. Kiitos ystäväni, kun kuuntelit. Toivotan sinulle rajatonta iloa. Hei hei!